Tervetuloa tutustumaan Coposoft Mapper materiaalinhallintaohjelmistoon. Seuraavaksi näytän teille, miten Coposoft Mapper tehostaa rakennusprojektien materiaalinhallintaa Lean-rakentamisen periaattein. Mapperin 3 keskeistä tavoitetta ovat: 1. Tarjota projektin osallistujille reaaliaikainen tilannekuva projektin materiaalitilanteesta, eli tarjota tarvittavat tiedot materiaalien sijainneista ja määristä. 2. Auttaa suunnittelemaan ja seuraamaan materiaalivirtoja. 3. Tarjota materiaalivirroista sellaista dataa, mikä edistää tiedolla johtamista projekteissa. Tuossa näkyy tiivistetysti rakennusalan materiaalinhallinnan prosessi ja se, miten Mapper tähän prosessiin asettuu. Seuraavaksi syvennytään siihen, miten Mapper pystyy tätä prosessia tehostamaan. Aloitetaan Mapperin päänäkymästä eli karttanäkymästä, joka ruudulla nyt näkyy. Mapper perustuu sijainteihin, joihin voi liittää materiaaleja. Olen tätä demoa varten luonut esimerkkiprojektin ja lisännyt tänne sijainteja, jotka näkyvät kartalla. Meiltä löytyy 2 työmaata, 1 Pyynikiltä ja toinen Härmälästä. Näiden lisäksi löytyy 3 välivarastosijaintia, joista tässä demossa keskitymme Pirkkalan varastohalliin. Nämä ovat kuvitteellisia sijainteja. Tässä demossa keskitymme näihin 5 sijaintiin. Siirrytään seuraavaksi hankinnat välilehdelle. Materiaalivirta rakennusprojekteissa alkaa hankinnoista, eli siitä, kun materiaalia tilataan. Tässä näemme hankinnat välilehden, josta koko materiaalin virran hallinta käynnistyy. Kuten huomaamme, sivulla näkyy taulukkomuodossa projektin tilaukset. Tilausriveiltä näemme tilauksen statuksen sekä tuote- ja toimitustiedot. Hankintatoiminnon avulla näet selvästi tuotteiden toimitusajat ja voit seurata tilausten statusta reaaliajassa. Taulukosta huomaamme, että oven karmit ei ole vielä merkitty saapuneeksi, mutta tiedämme, että kuljetus on saapunut työmaalle hetki sitten. Otetaan tuote vastaan ja valitaan sijainniksi Pirkkalan varastohalli. Mapper on selainpohjainen työkalu, joten se toimii siis millä tahansa laitteella, millä pääsee nettiin. Täten vastaanotto onnistuu helposti myös esimerkiksi mobiililaitteella työmaalla. Siirrytään karttanäkymään katsomaan, että tuote tuli vastaanotetuksi. Kun tuote on otettu vastaan, niin muutkin tietävät tuotteen saapuneen, eikä sen etsimiseen tarvitse kuluttaa enää turhaa aikaa eikä vaivaa, vaan tieto on saatavilla ohjelmistossa suoraan. Näin ollen sekä projektin johdolla että työmaalla säilyy reaaliaikainen tilannekuva materiaaleista. Siirrytään seuraavaksi materiaalivirtojen suunnitteluun. Materiaalivirtojen suunnittelu koostuu 2 kokonaisuudesta. A. Itse materiaalien siirtymisen aikatauluttamisesta ja B. Hankintojen ennakoinnista. Materiaalivirtojen aikatauluttamisella voi helposti ajoittaa toimituksia ja siirtoja projektin etenemisen mukaan. Suunnittelun voi ja kannattaakin tehdä ajoissa, koska sen avulla voidaan varmistaa projektin sujuva eteneminen. Hankintojen ennakointi puolestaan auttaa varmistamaan materiaalien riittävyyden ja vähentää riskiä materiaalien loppumiselle kesken projektin. Mapperin avulla voit visuaalisesti suunnitella projektin materiaalivirrat ja asettaa ennakoivia hälytyksiä materiaalitasoista hankintaa varten. Näin vältät materiaalikatkokset ennen kuin ne syntyvät. Käydään seuraavaksi nämä 2 kokonaisuutta läpi ja aloitetaan materiaalivirtojen suunnittelulla. Materiaalivirtojen suunnittelun tekemiseksi Mapperissa voi luoda ennakoivasti materiaalisiirron tapahtumaan 2 sijainnin välillä valittuna ajankohtana ja valittujen materiaalien kerran. Astetaan seuraavaksi aiemmin Pirkkalan varastohalliin vastaanottamamme materiaalit siirtymään Härmälän työmaalle. Siirto luodaan valitsemalla 2 sijaintia kartalta, joiden välillä siirto halutaan tehdä. Tämän jälkeen valitaan siirron ajankohta ja kerrotaan kuvaukseen tarvittavat lisätiedot siirrosta. Esimerkiksi, että Matti Meikäläinen vastaa kuljetuksesta. Valitaan vielä halutut materiaalit siirrettäviksi. Kun siirto on luotu ennakoivasti, niin muutkin näkevät vain parilla klikkauksella materiaalien nykyisten sijaintien ja määrien lisäksi sen, mihin materiaali on seuraavaksi siirtymässä ja milloin. Tämä luo läpinäkyvyyttä ja sujuvuutta työmaan arkeen. Kuten huomataan, siirto näkyy sijainnin tuotetiedoissa varauksena, mikä tarkoittaa,
että osa näistä materiaaleista on varattuna siirtoa varten, kun taas osa on vapaana käytettäväksi. Tämä helpottaa materiaalitilanteen hahmottamista. Kun on tullut aika siirtää materiaalit, voi käyttää helposti merkitä siirron valmiiksi. Kun siirto on tehty, huomataan materiaalien siirtyneen Pirkkalan välivarastosta Härmälän työmaalle. Nyt työmaalla tiedetään materiaalin saapuneen ja sen olevan valmiina käytettäväksi, joten aikaa ja resursseja ei kulu turhaan etsiskelyyn. Jälleen kerran reaaliaikainen tilannekuva materiaalitilanteesta säilyy ja materiaalivirta etenee suunnitelman mukaisesti. Siirrytään seuraavaksi materiaalihälytysten asettamiseen. Mapperin ilmoitukset välilehdeltä nähdään helposti ja nopeasti kaikki ilmoitukset, niiden tilat sekä voidaan luoda uusia hälytyksiä materiaalitasoista. Luodaan uusi hälytys. Hälytystä luodessa asetetaan tarkastelutaso ja valitaan tuote ja sen minimimäärä. Jos tuotteen määrä laskee alle minimin, lähetetään siitä hälytys, jotta materiaalin alhaiseen määrään ehditään reagoimaan. Hälytyksellä voidaan myös valita vastaanottajaksi erilaisia ryhmiä ja yksittäisiä käyttäjiä, kaikki kenelle hälytys on relevantti antaa. Luodaan hälytys ovenkarmeille. Seuraavaksi katsotaan, miten helposti materiaalit sijainteineen ja määrineen löytää mapperista. Kuvitellaan, että työmaalla on tilanne, jossa työvaiheen olisi jo pitänyt alkaa. Työjohtaja ihmettelee, miksi muut työntekijät eivät ole aloittaneet työvaihetta ja käy ilmi, että tarvittavia materiaaleja ei löydy. Aikaa menee tässä hukkaan, joten työjohtaja katsoo mapperista tarvittavien materiaalien sijainnin. Tässä tapauksessa etsimme raudoitustankoja. En huomaa, että materiaalit on merkattu tunti sitten saapuneeksi työmaalle, mutta ne ovatkin saapuneet eri purkupaikkaan kuin oli sovittu. Tämä tieto oli suoraan saatavilla mapperista vain muutamalla klikkauksella ja työvaihe päästään aloittamaan heti. Työmaalla ohjelmisto auttaa löytämään tarvittavat tuotteet nopeasti, eli enää ei tarvitse tuhlata aikaa materiaalien ja tuotteiden etsimiseen. Koska työvaihe päästiin heti aloittamaan, katsotaan seuraavaksi, miten materiaalien käyttö näkyy mapperissa. Kun materiaalia käytetään työmaalla, merkitään käytetyn materiaalin määrä mapperiin. Merkkaus onnistuu helposti vain muutamalla klikkauksella. Näin reaaliaikainen tilannekuva työmaan materiaalitilanteesta säilyy. Merkitsemme 10 ovenkarmia käytetyksi, jolloin niiden määräksi jää työmaalle 5. Nyt kun materiaalia on käytetty työmaalla, tarkistetaan asettamamme materiaalihälytykset. Hälytykset ajetaan automaattisesti, joten niitä ei tarvitse manuaalisesti muistaa ajaa, mutta halutessaan hälytykset voi tarkistaa milloin vain materiaalin loppumisen varalta. Tarkistetaan hälytykset. Kuten huomataan, aiemmin merkkaamamme hälytys tunnistaa, että ovenkarmeja on liian vähän projektissa, joten sitä tarvitsee tilata lisää. Tämä auttaa ennakoimaan hankinnoissa ja varmistaa sen, että työmaalla on aina tarvittavat materiaalit saatavilla. Kun tilaus on tehty, voidaan hälytys merkitä käsitellyksi. Siirrytään seuraavaksi inventaarioon. Inventaarion näkymä kokoaa yhteen kaikki projektin materiaalit ja tuotteet. Materiaaleja ja tuotteita voi hakea helposti esimerkiksi nimen tai sijainnin avulla, mikä helpottaa niiden löytämistä nopeasti. Lisäksi mapperissa tuotteille voi antaa monipuolisesti erilaisia lisätietoja, kuten tunnisteita, dokumenttilinkkejä, työvaiheita ja muita työmaan arkea helpottavia tietoja. Lisätään ovenkarmeille tieto työvaiheesta. Näin materiaaleihin voidaan luoda ja lisätä arvokasta tietoa sujuvoittamaan työmaan arkea. Siirrytään seuraavaksi historianäkymään, josta nähdään materiaalien ja materiaalivirtojen historia, kuten toimitusmäärät, käyttöajankohdat ja siirtymät varastojen välillä. Kuvitellaan tilanne, jossa työmaalla havaitaan puute tietyssä rakennusvaiheessa käytetystä erikoismateriaalista ja epäillään, että sitä on siirretty vahingossa toiseen kerrokseen tai jopa toiselle työmaalle. Tällöin historianäkymä tarjoaa nopeasti vastaukset. Näemme tarkalleen, milloin materiaali on vastaanotettu, kuka sen on siirtänyt ja mihin. Näin vältetään turhat selvittelyt ja mahdollistetaan nopea reagointi.
Lisäksi historianäkymässä voi tarkastella syntyneen hävikin määrää. Näet, missä vaiheessa ja minkä tyyppisissä siirroissa tai käyttövaiheessa hukka on syntynyt. Tämä auttaa optimoimaan toimintaa ja vähentämään kustannuksia. Kolmantena hyötynä voidaan tarkastella loppuneita tuotteita. Mistä ne ovat loppuneet, milloin ja miten nopeasti niitä kului. Näin voidaan tehdä parempia ennusteita tuleviin hankintoihin ja varmistaa, ettei työmaa pysähdy yllättäen. Lopuksi siirrytään datan visualisointinäkymään, paikkaan, jossa materiaalinhallinnan kokonaiskuva konkretisoituu. Kuvitellaan tilanne, jossa työmaan varastotila käy vähin ja halutaan selvittää, mitkä tuotteet vievät eniten tilaa suhteessa niiden todelliseen käyttöön. Visualisointinäkymän avulla näet helposti varastoitujen tuotteiden määrät. Yhdellä silmäyksellä voidaan tunnistaa ylivarastoidut tuotteet, esimerkiksi tuote, jota on tilattu reilusti yli tarpeen ja jota ei ole juuri käytetty. Tällaisen datan perusteella voidaan tehdä parempia tilauspäätöksiä ja vapauttaa varastotilaa niille materiaaleille, joille on todellista tarvetta. Visualisointi auttaa myös vertaamaan eri työmaiden tai kohteiden materiaalin käyttöä, paikantamaan poikkeamat ja seuraamaan kehitystä ajassa. Tiedolla johtaminen ei ole koskaan ollut näin helppoa. Tämä oli lyhyt esittely materiaalinhallintaohjelmistostamme Cobosoft Mapperista. Ota yhteyttä ja koe itse, miten tehokas materiaalinhallinta tuo säästöä ja sujuvuutta työmaalla. Kiitos.